Mä oon Sotkasiranmeria ja tämä on mun To-Do Full Stack-sovellus, jonka olen tehnyt yksilötehtävänä web-ohjelmoinnin sovellusprojektissa ja olen tehnyt kaikki tehtävät, eli 1-8. Tässä on tämä selain ja laitetaanpas tänne, kirjaudutaanpas vaikka jollakin tähän Anterolle tuosta, katsotaanpas, että noin. Ja katsotaanpas. Oho, ei ole Antero. No ei mitään, tehdäänpä Anterolle tili. Noin. Ja sitten kokeillaan uudestaan. No niin, mehän päästiin Anteron uudelle tilille tänne. Ja täältä tosiaan tulee näkyviin tuolta PostgreSQL-tietokannasta haetut tehtävät, jotka sinne on tallennettu. Tässä pystytään nyt, kun ollaan kirjauduttu, niin poistamaan tehtäviä ja lisäämään tehtäviä. Tuohon. Ja sinne tulee uusi tehtävä. Ja sitten sikäli, jos satut painamaan enteriä tyhjällä kentällä, niin tulee myöskin sitten virheviesti. Ja katsotaanpa sitten tätä kasitehtävän osuutta tarkemmin. Kasitehtävässä oli tarkoitus nimenomaan jakaa Model View Controller-arkkitehtuuriin sopivasti nämä meidän koodit, luoda JavaScript-luokka ja katsoa sitä perintää, ja sitten async-await-syntaksia noille asynkronisille kutsuille. Eli katsotaanpas täältä, lähdetäänpäs liikenteeseen täältä meidän routereista. Eli indeksistä tulee meille tänne routeriin tarkistettu pyyntö, ja sitten tässä routerissa liimataan tavallaan tämä osoite ja tämä controllerissa oleva funktio toisiinsa. No täällä itse asiassa on tässä postauksessa ja deletessä on myöskin tuo autorisoinnin pyynti, eli tarkistetaan tuolla erikseen olevalla tiedostolla, että onhan meillä tokenit kunnossa. Ja sittenpä tosiaan mennään tuonne controlleriin, ja tässäpä näkyy controlleri. Tässä näkyy myöskin async await rakenne. Tässä on async ja await. Ja tässä on tosiaan tämä syntaksi, pyyntö, vastaus ja sitten seuraavalle funktiolle lähettäminen. Eli tässä testataan nyt ekana, että tapahtuuko mitä halutaan trailla. Ja jos ei, niin sitten meillä tulee tämä meidän toinen asia, mitä opeteltiin, eli tämä uuden luokan tekeminen ja sen periytyminen. Meillä on tässä uusi luokka API error, joka periytyy JavaScriptin omasta luokasta error. Ja tässä kun nyt ei ole saatu oikeaa tulosta palautuksena, niin sitten palautetaan tämä uusi objekti, jossa on tämä message ja sitten tämä tilastatus tai status, niin saadaan palautettua se sitten tuonne meidän virheenkäsittelyyn. Katsotaanpa vielä nopeasti tuosta tuo. Tässäpä se näkyy tarkemmin, eli saadaan tähän liitettyä tähän pikakoodiin, tai pikakoodi saadaan liitettyä tähän messageen tosi kätsysti ja sitten lähetettyä se eteenpäin. Ja tuossa tosiaan täällä odotellaan, että tuleeko täältä vastausta, ja sitten kun saadaan oikea vastaus, eli niin ei olla täällä traissa, vaan tai olla sen ulkopuolella tässä sen, että ei ole saatu tässä tätä erroria, niin sitten me saadaan täältä tämä task description tällä, kun kutsutaan tätä insert taskia, ja palautuu 201, eli on mennyt hyvin, ja sitten JSONi, jossa on tosiaan nämä halutut tiedot. Ja sitten tosiaan catchillä, jos on errori siellä vielä, niin laitetaan se tuonne index.js:ssä olevaan virheenkäsittely middlevareen. Ja tosiaan sitten tuosta, katsotaanpas missä meillä on täällä modeli on tuossa. Ja sittenpäs tämä on se controllerin ohjeen mukaisesti suorittaa tietokantapyynnöt tuonne tietokannan suuntaan. Eli nyt on jaettuna tosiaan tähän controlleriin, modeliin
Ja sitten toki nämä roottorit liittyy tähän asiaan, että saadaan tiedot kulkeen. Viewta meillä ei tässä backendissä näy. No periaatteessa JSONiahan se on, mitä täältä palautuu, mutta view on pääsääntöisesti sitä, mitä käyttäjä siis näkee. Eli se on sitten enemmän tuota fronttihommaa se. Mutta kiitos kun jaksoit kuunnella, vaikka menikin vähän yli 5 minuutin. Ja Merjalta heippa.